Hurja morso. Mikäs se oli? Onko täällä joku? Kukku, kuka nukkuu? Huomenta, Aasi. Nukukukuitko hyvin? Huomenta. No, en sitten silmän täyttäkään. Näin kaiken yötä painajaisia hurjista morsoista. Kukku, kukku. Mitä nuo on? Apua! Täällä on käynyt joku. Nyt äkkiä sisälle. Tarttis saada porkkanoita. Mutta kun porkkanat on pihan perällä. Ja pihalla on nuo jäljet. Joku on ollut minun pihallani. Hei! Mikäs se oli? Oi, morso! Hei! Ovihan se taisi vain narahtaa. Niin varmaankin. Tai luulisin ainakin. Kapteeni Aasi laivassa, laivassa, laivassa. Kapteeni Aasi laivassa. Tämmöinen se morso varmaan on. Kauhean karvainen. Tai sitten ihan kalju. Suuret korvat. Tai lautasen kokoiset silmät. Terävät kynnet. Juu. Ihan kuin sapelit. Se sähisetä. Tai sitten se mörise. Siis on se hurjan näköinen. Mikä se? Oika. Hei! Mikä se on? Jaha, sehän olenkin minä. Joo, olen minäkin Aasi. No niin, nyt on tehtävä jotakin. Johan on kumma, jos näistä morso läpi pääsee. Apua, minä en avaa. Tai niin siis vastaa. Juhu! Kuka siellä? Minä. Ei kun myrsy täällä. Voinko tulla sisälle, minua pelottaa? Pikkuinen myyrä. Ei, kun mors, tai siis myrsy. Odota vähän. Ei, kun
kuinka sinä uskallat liikkua yksin? Katsos, kun koko seutuvallan vilisee morsoja. Tule, nyt mennään sisälle. Hei! Niin, tällaisia ne morsot ovat. Niin, vitsi. Niitä sietää varoa. Ai kamala, että onkin hurjan näköisiä. Mikä onni, että sain tulla luoksesi. Kuule, sinä voit jäädä tänne ihan kokonaan asumaan. Minun kanssani sinun ei tarvitse pelätä. Minä olen näet maailman rohkein aasi. Turhat ansat. Täytyisiköhän mennä ensiapukursseille? Ihan hyvin se on paketoitu. Olen minäkin aika aasi, kun astuin itse morson kuoppaan. Heti huomenna kyllä peitetään mokoma kuoppa. Jäihän meille sentään vielä aidat ja morson pelätin. Heitäpä, Veikkonen, pari puuta takkaan. Oho, terveydeksi. Kuule, puut näyttävät olevan lopussa. No, kipaisepa lämpimiksesi liiteristä puita lisää. Minä keitän vaikkapa teetä sillä välin. Oho, missähän se myrsy nyt viipyy? Tännehän jäätyy. Oi, ei kai vain se morso ole sitä siepannut. Ei ole yhtään puita. Mitä? Mitä? Puut ovat lopussa. Voi, kohta ollaan kuin kaksi jääkalikkaa. Sellaiset morson on helppo napata. Mitäs nyt tehdään? Buredaan riukuaida. Siitä saadaan buida. Tää? Ettäkö purettaisi riukuaita? Ei. On parempi paleltua kuin joutua morson kynsiin. Tai jos pari riukua jostain huomaamattomasta paikasta. Siitäpä tulikin aimo kasa puuta. Parempi puu pinossa kuin 10 aidassa. Niin, ja jäihän meille piikkilanka-aita. Ei morso siitä läpi pääse. Ja onhan meillä pelätti.
Ai. Voi hyvänen aika. Voi sentään. Tällainen piikkilanka-aita on hengenvaarallinen. Minä puran sen heti, kun olen vienyt sinut sisälle. Voi. Morsoja ei näy mailla halmeilla. Oikeastaan elämä on aika mukava näin kaksista. Vai mitä? Tiedätkö, minä olen alkanut ajatella, että onko niitä morsoja olemassakaan. Niin, ja onhan meillä pelätti. Niin, pelätti. Kuka onkaan oikea morso? Onpa rauhallista. Ei pelottavia morsoja mailla, ei halmeilla. Niin, ja joskus on melkein niin kuin kaipaa niitä, että morsoja. Ei vanskaan. Vitsi. Kuule, Aasi. Niin, hurjan rauhallista. Joo. Aasi, kuule, ja minun pitäisi kertoa. Katsos, kun nykyisin ei ole elämässä oikein mitään jännitystä. Yksi juttu. Niin, pitäisi saada vähän nimittäin lisää tätä vauhtia. Yksi juttu. Mikä se oli? Morsoko? Suihkari. Entä jos se olikin morso? Eivät morsot osaa lentää. Mitä? Mistä sinä sen tiedät? Kuule, jos joku on mestari lentämään, niin juuri morso. Minä. Jos joku tietää sen, katsos, minä tiedän ihan kaiken morsoista. Mitä sinä oikein puuhaat? Mitä? Katsos, oletko sinä huomannut, että melkein kaikki muut osaavat lentää, niin paitsi me, niin. Minä niin toivoisin, että sinä palaisit maan pinnalle noista hullutuksistasi. Valmista! Miettisit nyt vielä! Varokoot morsot! Täältä tulee rankka raketti Aasi! Hei! Upsista! Rakas morso, ja minulla on sinua ikävä. Voi hyvin toivoo, äiti. Taisi tulla väärään osoitteeseen. Tässä lukee morso XO. Aasi tarkoittaa asuu luona. Tämä kortti on osoitettu morsolle.
Nyt on tosi kyseessä. Nyt äkkiä sisään ja ovet lukkoon. Kuuntelen nyt, Aasi. Kuuntelisit nyt. Minä en ole uskaltanut kertoa tätä, kun pelkäsin, että ajaisit minut pois. Tule pian piiloon. Morso voi etsiä jo korttiaan. Minä olen morso! Sinäkö olet morso vai? Vitsi. Kuka on morso? Ihan totta. Minun piti kyllä kertoa aikaisemmin. Tää? No miksi sinä sitten kertoinut aikaisemmin? Simpura sen... Senkin petturi, sinä et olekaan pieni ja kiltti ja mukava myrsy, vaan iso, karvainen, sapelihampainen, teräväkyntinen, kammottava, pelottava. Hei, minne sinä nyt menee? Tule takaisin! Senkin... Myrsy, hei! Myrsy, ei kun morso. Enhän minä voinut tietää. Minä luulin, että morsot ovat kamalia, hirveitä, karvaisia, hurjia ja roistokaita ja... Voi, tule nyt takaisin. Olen niin kiltti. Sanoit kyllä aika pahasti. Anteeksi. Anteeksi. Pahasti sanoin, mutta en missään nimessä tahdo sanoa hyvästi. Minun mottonihan on jo varsin varsana tämä. Jos morson ystäväksi saisin, onnesta mä hirnahtaisin. Hei. Onko totta kans? Totta kuin potta. Oi, onpa rauhallista. Joo, varo vähän. Tosi rauhallista. Varo nyt! Pieni jännitys silloin tällöin kyllä tekee kummasti elämää ristiltä. Uusi vuokralainen. Onpa mukavaa. Joo. Onneksi sinä tulit luokseni. Oli välillä yksinäistä. Ajatteles, minä pelkäsin ennen morsoja. Joo. Mukava rupatella. Joo. Vaikka välillä vähän hiljaista. Joo. Pelattaisiinko shakkia? Joo! Hupsis. Kuule, leikittäisinkö piilosta? Joo. Mihin ihmeeseen se morso oikein on mennyt?
Apua! Kuka siellä? Onko siellä morso? Ai niin. Tietysti morso. Minun kaverini morso. Herätys! Morso! Sinä senkin Mitä? Ai jaa. Joo, ajatella. No? Tällainen huone ja ihan käyttämätön. Liian kylmä asuttavaksi. Onhan täällä kamina. Pökköä pesään ja lämmintä piisaa. Joku koditon saisi tästä hyvän huoneen. Koditon? Häh? Kodittomat ovat epäilyttäviä. Varsinkin sellaiset, joilla ei ole kotia. Jos täällä asuisi joku... niin kolmas. Voisi helposti syntyä riitaa joutavista asioista. No, ajattele, jos itse olisit koditon. No, eihän se olisi mahdollista. Minullahan on koti. On, on. Kukkuu. Tässä näin. Ihan yksin. Sateessa ja tuiskussa. Kengät märkinä. Peloissaan torkkuu kuusen juurella. Ajattelee, olisipa edes pieni ullakkohuone. Siinä kamina. Ei omaa porkkana maata. Ei riippumattoa. Eikä omaa aitaa. Eikä omaa... Kukkuu! Oi! Rauhallinen ja siisti koditon saa vuokrata huoneen. Jep. Voi miten kiltti sinä olet. Aiot laittaa lehteen ilmoituksen. Minä otan tämän. Ei, kun... Mikä sinun nimesi on? Mauri Mourunen. Missäs teidän televisio on? Vintillä... No, hakekaa se alas. Minä rupean... syömään. Kukkuu. Hei, ei me kyllä kaikki alakertaan mahduta. Ehkä me voidaan muuttaa tänne. Jaa. Mukavaa, kun meitä on nyt kolme. Joo.